No niin, tämmönen Metsola testaa osio vaihteeksi. Sain kokeiltavaksi tämmösen tuota keksinnön nimeltä ropsikoukku. Laitan tuonne kommenttikenttään keksijän tiedot ja mistä näitä kenties saa tilata. Eli tuota, tulee tämmöisessä kotelossa. Muovikotelo, vähän isompi kuin mikä on ehkä tuommoinen meilläkin myytävänä oleva frikoliittikotelo. Tässä on tämmöinen hakanen, jonka tarkoituksena on varmistaa, että tuo koukku pysyy tuolla kotelossa. Eli siellä on tuommoinen pikkunen tappi. Ja tuota, keksintö on tämän näköinen. Eli siinä on nostokoukku ja siihen päähän on sitten rakennettu tuommoinen kaadoapuväline, eli räikellä toimiva tunkki. Ja tässä on tuota räikkäavain tuolla toisessa päässä ja sitten on tuommoiset tuota, miksi näitä nyt sanoisi, kierretangot tai mutterit, pultit täällä päässä. Ja räkkää vivuttamalla, niin tää väli tästä nyt sitten niinku kasvaa. Tämmönen maallikkoajatus asiasta. Ja tuota, pitemmittä puhetta. Kokeillaan, että miten keksintö toimii. Voisin kuvitella, että vähän enemmän voimaa kuin tuommoisessa vänkärissä. Ei ehkä niin paljon kuin oikeassa kaatotunkissa, mutta tämän hyvä puoli on tietysti se, että se kulkee aika vaivattomasti matkassa, eli lonkalla. Ja siinä mielessä aina voittaa vänkäriä. Kokeillaan. Yeah.
Vähän tuulee tuolta aavistuksen takaa kalteva ja katsotaanpas miten voima riittää. Hyvin tuntuu nouseva. No niin, kaatohan onnistui ihan hyvin ja näitä vielä tässä, mihin tää idea nyt perustuu. Eli täällä on räikkä ja räikkää käyttämällä täältä sitten tää kierre tulee ulos, eli pultti, miksikä tätä nyt sanois. Ja toisesta päästä tietysti samanlainen. Ihan mielenkiintoinen keksintö ja tuntuu toimivan. Ehkä jälki ei ihan teollisen viimeistelyltä näytä, mutta sillähän taas ei ole mitään väliä, jos se toimii. Täältä tähän.